Vähän jääkaappihuoltoa tarvitsee tehdä Rukan kaupan pihalla. Otin sen polttimen pois sieltä ja putsasin imurilla, koitan sen vetää tyhjäksi, jos se onnistuu. Niin en tiedä onnistuuko. Katsotaan nyt. Roskaisia vähän oli, mutta ei pahasti kyllä. Ei ollenkaan. Olen nyt Rukan keskustassa ja onneksi oli tää Juha Ruhlströmin jääkaappikorjaamo sentään auki, kun jääkaappi lakkasi tekemästä kylmää, niin saadaan vielä lämmöt päälle. Mä en ihan koko yötä viitti päivystää, mutta sanotaan nyt oli 22 saakka mä aina päivystänyt. Tarvii katsoa mikä täällä on, sitten onko ei kylmää tunnin. Täällä paikalla on Rukan keskusta, että mulla on aina niinku, mulla on yleensä jääkaappiasentaja niiden mukana kun mä itse liikun, niin ei muuta kuin tuumasta toimeksi. Tuosta otetaan nippusire pois, kun siinä ei enää muuta systeemiä ole. Ja työkalut on vähän niukat, mutta tämmöisen jääkaapin aina paljain käsinkin laittaa siihen kuntoon, että se rupeaa kylmää tulemaan. Niin otetaan tuosta Lettermanin vielä avuksi. Niin sitten onkin jo täys arsenaali työkaluja, millä tekee töitä. Noin. Siitä luukku auki. Taas tuo ylimmäinen luukku sitten vielä auki. Se on tommonen härpäke. Otetaan tää poltin tällaista vielä irti. Se peltti oli pikkuinen tuskallinen ottaa se edestä, mutta ja se sitten juursai. Se otetaan täältä tää poltin vielä sen verran irti, että jos saadaan se jotenkin sieltä pois. Tuli se sieltä pois. Putsuttaa jotenkin tuo reikä tuolta, jos se putsaa. Onneksi ne inverterit saa kunnon ton imurin toimii. Jos ei tämä jääkaappi nyt rupea sitten niin kylmiämään, niin ei tässä enää mitään muuta voi tehdä. Kyllä tää on niin alkeellinen systeemi tää jääkaappi, että mitään muuta kuin täällä on putki tuossa ylös, mutta menee pakokaasti, on se vaippa ympärille ja se lämmittää sen nesteen siellä putkissa. Täällä palaa valkea alla. Siellä on ojantaa kipinän sinne, se syttyy ja siellä on liekin varmistin tappi, jossa nyt se katkaisee kaasun tulon. Se kun liekki sammuu. Kyllä tää on niin, tuolla on se liekin varmistajana. Hetkinen, toi on termostaatin putki toi johonkin varmaan. Ja se on 2 asentoa. Sitten kun se termostaatti pistää sen sillä, että se tulee termostaatille, niin se pienentää se valkea ihan pikkusen. Ja sitten kun se taas tarvii enemmän kylmää, niin se isontaa sen. Niin se on 2 asentoa sinne valkeassa pelkästään. Hyvin yksinkertainen. Sitten saada toi peltiroikalle takaisin sinne.
Se oli kaikista haastavin ottaa pois sieltä. Oliko se niin, että toi tosta noitten takaa? Noin. Sitten toi tarvitsee vääntää toi muovireunasta jotenkin. On se toikaan. Juu siitä. Sitten koitetaan laittaa toi jotenkin kiinni. Tuolla on tuonne kolmisylkältä toi tuolta noin. Toi voi olla ilkeä laittaa tonne takaisin. Kyllähän mä sen laitan sinne, että siitä kysymys on. Voi olla ilkeämpi laittaa. Se on just toi. Tuo on putki edessä. Ois tonne joku meisseli alle saada oikeeseen kohtaan. Täytyis omata 3 kättä. Se olis nyt siellä kohdallaan. Tota vähän alaspäin panna samalla, miskä se tosta siihen. Kyllä se meni sekin sinne. Se voisi mennä laittaa siihen jääkaappiin valkeen ja kuunnella, että kuinka se palaa. Tää on siinä mielessä hyvä tää Juha Rosenströmin jääkaappihuolto, että tää huoltaa niin jääkaapin ihan missä vaan. Jos vaatii Rukalla huolto tapahtuu välittömästi. Jos tarvii Kilpisjärvellä huoltaa, aina onnistuu. Aina on vehkeet ja huoltomies mukana. Niin. Ja jos joku muu ongelma tulee, niin vaikka kaapin ovi putoaa sisältä, niin taas on Juha Rosenströmin huoltohomma mukana. Niin pannaan ovi paikallaan, se peli jatkuu. Se on niin yksinkertaisesti. Tarvii varmaan rakentaa tähän pieni kompressori vielä saataisiin paineilmaa, se helpottaisi näitä huoltohommia täällä. Kun ei viitti kotona kato kaikkia aina tehdä, niin nyt olisi ollut vähän helpommin täällä kotona kun paineinilmaa ja muuta kaikkea, niin ei sitä kannata. Se on paljon mukaan, mutta tää nyt vähän samalla niin kuin lomalla olisi, kun tekee täällä sellaisia pikku operaatioita. Mä rupean varmaan vastaan renkaatkin, kukin on maailmalla läpinen autolla vaan aineeksi. Mä lähden johonkin, mä vahden jostain parkkipaikalla talvi- ja kesärenkaat. Niin joskus nuorena miehenä, kun pelleiltiin niitä renkaiden vaihtojen kanssa torilla ja markettiin pihalla. Ja silloin milloinkin kerttiin talvirenkaat. Ja oli olevinaan helvetin hauska. Tuo ylempiritila onkin helppo laittaa paikalleen, kun siinä on tuo mekanismi vielä ehjä. Vaikka ainakin oli ehjä. Kuuleeko se nyt ääni, että se ylhäälläkään on ehjä? Oli vielä. Oli vielä ihan ehjä. Tosta otetaan vähän paineilmaa. Noin. Tollaan noin.
Kiva yllätys taas niin rengas täällä maailmalla, niin tämmönen pieni lisäbonustehtävä. Se on vaan niinku alapuolta, ei se tästä kyllä se ylhäältä ihan hyvä vielä, mutta alhaalta on vähän ton verran.